pitkä vasen täys, 8. Tosi pitkä vasen täys, miinus, irraa vähän, 100. Vasen täys, miinus, mene. Ja lyhyt oikein, 3. Nyppy, pitkä vasen, nopee, plus. Ja pitkä oikein, K. Aukee. Siis pitkä oikein, K aukee lopussa yli, 180. Nyppy oikein täys miinus ja nyppy oikein täys putoo, 4. Vasen helppo, mene. Siis helppo mene ja pitkä oikein täys kirraa K plussaksi, pitkä yli. Pitkä oikein täys kirraa K plussaksi, pitkä yli, 2. Nyppy täys 121 ja nyppy pitkä vasen K plus, 100. Oikein eri aukee, pitkä, 5. Nyppy täys, 150. Vasen täys yli, 8. Lyhyt oikee, 5. Vasen täys yli, 100. Oikee täys, 5. Vasen täys yli, 6. Nyppy 5. Nyppy oikein helppo. Siis nyppy oikein helppo, 3. Vasen helppo, siis yli 3 nypyn, 151. Pitkä vasen helppo yli, siis 8. Oikee eri plus, 200. Tuonne ylös asti. Vasen täys yli, 5. Vasen helppo, 100. Vasen täys lopussa yli, 6. Oikee eri plus, 201. Vasen täys miinus, mene, 5. Oikee helppo, yli, pidä. 5 ja vasen K plus pyöree. Ja oikee täys. Lopussa yli 8. Oikee täys miinus 100. Vasen helppo, mene. 3 oikee eri. 5. Vasen eri plus 5. Oikee täys miinus yli 5. Vasen täys 4. Ja vasen eri plus 4. Nyppy täys 5. Pitkä oikee täys miinus kirraa vähän 6. Lyhyt oikee ja nyppy vasellata 3 oikee täys 200. Vasen eri plus ylös. Siis vasen eri plus ylös. Jatkuu helppo. Lopussa yli 5. Oikee täys ja nyppy täys. Vasen täys. Siis vasen täys. Maa. Hieno pätkä. On aivan mahtava.